Hyvää perjantai-iltaa taas kaikille täältä Ruotsin MM-rallista ja tervetuloa seuraamaan tämän päivän Incar-spesiaalia, joka otetaan tuolta päivän ensimmäiseltä erikoiskokeelta, jolla oli mittaa 15,5 kilometriä nimeltään Stenschön. Toni, toi pätkä eroaa näistä tämän päivän pätkistä mun mielestä aika paljon. Se on semmoinen vähän mitään sanomaton lentokenttätie. No se on kyllä mitään sanomaton, että se on järkyttävän nopea välillä ja tuntui tosissaan, että saa ajaa kaasupohjassa, mutta ei meillä kyllä aika kyllä ollut kaksina ekällä kierroksella. Vaikka olikin kaasupohjassa, sen mä kyllä todistan. Mutta siinä oli semmosia paikkoja, että se on vähän semmoinen pätkä, että sitten mennään niin kuin kilometri täysiin. Sitten siellä on semmosia niin kuin keskinopeita mutkia, siellä ei oikeastaan hitaita ole. Sitten kun niissä epäonnistuu, siis mä nyt yleensä puhun, niin sitten menettää aika paljon, koska ennen kuin saataisiin kipitetty takaisin sen vauhdin seuraavalla suoralla, niin on niin kuin sekunnin kaksi perässä. Kyllä joo, jos vähänkin varvastelee sellaiseen mutkaan, niin kun vauhti on 10 kilsaa vaikka vähemmän kuin muilla, niin aika hankala se on saada aika kiinni. Mutta muuten ihan silleen sanotaan ihan vauhdikas avaus, että ainakin karisee noi unihiekat silmissä. Säkin oot pirteemmän näköinen kuin aamulla. No kyllä joo, että aamulla oli vähän väsy... Tai ei nyt väsyksillä ollut, mutta jotenkin tuntui turvaksissa oleva. Niinpä. Mutta eikö lähdetä katsoa, mitä tuolla pätkällä tapahtuu, niin toivotetaan katsoja tervetulleeksi kyytiin. Vasen K-pidä. Ja lyhyt oikein vasen täys, 100 yli. Pikku nyt keskeltä vasen loiva, heti lyhyt oikein loiva, 100. Vasen täys yli nypy 7. Oikein täys miinus yli 2 nypy, kirraa vähän, pidä 6. Vasen K mene ja aja, kirraa vähän, 100. Oikein eri, pidä 7. Vasen K yli nypy keskeltä mene ja lopussa sisään. Jatkuu vasen täys yli nypy 250 yli. Huomio, hän nyppy kaks oikein tosi hidas menee, varo ulkoa. 5. Pitkä vasen tosi hidas menee. Jatkuu, vasen täys. Ja nyppy keskeltä oikein loiva, kirraa vähän 8. Oikein eri, pidä. Ja nyppy vasen laita lyhyt oikein vasen loiva aukeen. 100. Vasen loiva tiukka 6. Pirun pitkä vasen eri tarkka. Aukee. 150. Huomio. Nyt vasen laita jarru 2. Pitkä oikee. Hidas tiukka. Aukee. 5. Vasen K pidä. Ja lyhyt oikee vasen täys. 100 yli. Pikku nyt keskeltä vasen loiva. Heti lyhyt oikee loiva. 100. Vasen loiva sisältä ja oikee loiva. Kirnaa vähän yli nypyn. Heti vasen loiva silta. 150. Oikee täys yli nypyn ja vasen täys 150. Vasen täys sumppuun. 100. Huomio. Vasen loiva kirraa vähän ja lyhyt oikee eri menee ja käännä. 5. Oikee loiva tiukka. Huomio. 130. Pirun pitkä vasen nopee tiukka kaide sisällä. 100. Pitkä oikee hidas kirraa vähän ja aukee yli nypyn. 200 yli. Vasen loiva sisältä 150. Pikku nyppy täys huomio. Jarru 8 pitkä vasen hidas. Mene ja aja. 100. Oikee nopee aja. 100. Haen vasen nopee tiukka yli nypyn. 8 yli. Oikee hidas. 180. Niin, heti nyt oikein 2 kirraa 5. Jatkuu vasen 2 yli nypyn. Siis vasen 2 yli nypyn. Jatkuu oikein 6. Siis oikein 6. Heti vasen 1. Jatkuu jarru vasen 5. Jatkuu vasen 1, heti nyppy oikee 2 pitkä. Siis vasen 1, heti nyppy oikee 2 pitkä. 30, oikee 3.
siis oikein 3. Heti nyppy oikein 2 yli nypyn hämää. 20, nyppy vasen 2. 20, vasen 2, pirun pitkä 50. Nyppy oikein 6 aukeen. Siis 50 ja nyppy oikein 6 aukeen. Siis nyppy oikein 6 aukeen. Jatkuu vasen 3. Siis vasen 3. Heti nyppy oikein 1. Heti nyppy vasen 1. Jatkuu nyppy vasen 1 yli nypyn kirraa. Jatkuu oikein 1 yli nypyn. 20. Vasen 2. Jatkuu oikein 1 yli nypyn. Jatkuu vasen 1. 30. Nyppy oikein 1. Jatkuu vasen 1. Ja 100. Siis jatkuu vasen 1. 100. Ja vasen 1. 40 sumppu, vasen 2 älä, heti oikee 3 tarkka. Siis vasen 2 älä, heti oikee 3 tarkka. Jatkuu oikee 2, 60, vasen 4 aukee kaiteen pitkä. Siis vasen 4 aukee kaiteen pitkä. 20, oikee 6 yli nypyn pirun pitkä. Siis oikee 6 yli nypyn pirun pitkä. Sekunnin on kris perässä. 40. Nyppy 1, jatkuu vasen 2, 100. Siis nyppy 1, jatkuu vasen 200 ja nyppy 1, 20 jarru, vasen 5. Siis nyppy 1, 20 jarru, vasen 5. 30, oikee 4. Siis oikee 4. 40, vasen 5. Siis vasen 5, jatkuu nyppy oikee 5. Siis nyppy oikee 5. 40. Ja nyppy vasen 2. Jatkuu nyppy 1, 20. Vasen 1 yli nypyn 40 ja oikee 5 kirraa vähän. Siis 40, oikee 5 kirraa vähän. 110. Nyppy 1, 50. Nyppy, vasen 1 kirraa, nyppy vasen 2 pirun pitkä. Jatkuu huomio, oikee 3 älä, 20 jarru, vasen 5. Siis nyppy vasen 2 pirun pitkä, jatkuu huomio, oikee 3 älä, 20 jarru, vasen 5. Siis vasen 5, jatkuu lyhyt vasen 4, jatkuu oikee 4 kirraa vähän. Siis lyhyt vasen 4, jatkuu oikee 4 kirraa vähän. 20, vasen 2 yli nypyn. Flat 6 venstre min over krøn 150. 4 venstre pluss halvlang. 60. Kutt bort 3 venstre, 200. Flat 6 høyre. Krøn til 6 venstre min over 50. Krøn til kutt 5 venstre pluss. 60. Kort 5 høyre pluss 70. Kort 3 venstre, åter over 50. Nyper kort 4. Til 4 høyre pluss, halvlang. 50. Flatt kort 6 venstre, 120. Line til 5 venstre min, 200. Tre høyre pluss. Til flatt over krøn, 100. Tre høyre pluss, 80. Kutt fire venstre pluss, 100. Flatt over krøn, 150. Lang krøn, 50. Kort fem venstre pluss. Til flatt, seks høyre pluss, 200. Kort tre venstre pluss. Til nit, seks høyre. Nyper tre pluss. Til flatt, seks venstre min. 80. Fem høyre, nyper tre. 80. Tre venstre. 150. Flatt kutt, seks høyre, 200. Krøn i fem høyre, 200. Utstilling 9 kort, 4 venstre pluss, før M-skilt, til flatt, ikke flatt, men 4 høyre pluss, åpner 250. Opps, 9-4 venstre til tørn, kort, 3 høyre 9. 200.
med grön 100. Kutt 4 höjde 900. 95 vänster plus. Pitkä vaseneri miinus, loiva, 9, oikee yli 4, vaseneri plus lyhyt kääntyy, 100, oikee vasen yli 140, oikee täys miinus 6, vaseneri plus loiva, sisältä pidä, 7, oikee 200, vasen eri loiva. 5. Oikee 8. Nyppy 5. Vasen sisältä 6. Huomio. Nyppy oikee eri kiree. Jatkuu vasen 4. Huomio, huomio. Nyppy jatkuu oikee. Jarru jatkuu. Nyppy 10. Oikee. K plus. Jatkuu vasen 4. Oikee 120. Pitkä vasen eri miinus. 120. Oikee 150. Nyppy 100. Oikee yli ehkä 7. Vasen täys miinus ehkä pidä. 9. Oikee yli 8. Nyppy, pitkä vasen täys, miinus yli sisältä. 200. Huomio, huomio, nyppy eri miinus, 2 oikee K. Siis nyppy eri miinus, 2 oikee K. 3, pitkä vasen eri miinus aukee. 5. Vasen jatkuu, nyppy oikee täys, miinus aukee. 7. Oikee täys miinus jatkuu, nyppy oikea sisältä, usko, vasen 7, vasen 8, piru pitkä vasen täys miinus aukee täydeksi, 150, huomio nyppy vasen laita 10, oikee eri kiree pidä, 5, vasen täys miinus sumppu. Ennen tätä kisaa aika monella oli pelko, että miten nämä Pirellin niin sanotut yksityyppirenkaat kestää täällä, mutta niin kuin näette, vaikka tuolla on soraa tosi paljon, niin kyllä nämä vähän huojuu, mutta ei täältä niin kuin ainakaan meillä nastoja puutu. Näillä renkailla on nimittäin ajettu 2 pätkää, tämä Incar Specialin erikoiskoe ja sitten tämän aamupäivän lenkin viimeinen pätkä, mutta kaikki näyttää siinä suhteessa ihan ainakin renkaiden suhteen hyvältä, eikä rengasrikkojakaan kenellekään ainakaan vielä ole tullut. Nyt pitäisi koputtaa puuta, mutta pelti kelpaa sen sijasta nyt tässä kohtaa. Mutta kiitoksia seurasta. Tässä oli siis tämän päivän Incar Special ja vielä MTV3-kanavalla 10:50 kooste päivän tapahtumista. Pysykää siis vauhdissa mukana ja nähdään taas huomenna. Nyt moi!